Meillä Salossa yritykset tähtäävät yhdessä koriin. Kuuden yrityksen porukka kertoo sinulle hetken kuluttua, mitä he ovat saaneet yhdessä aikaan yritysryhmän hankkeessa nimeltä Yhdessä koriin. Mun nimi on Hilkka Halla ja mä olen tämän porukan koordinaattori. Yritysryhmähankkeet on yksi maaseudun kehittämisohjelman työkaluista. Tämän työkalun etuna on ehdottomasti se, että siinä voidaan räätälöidä yrityksille ja ryhmälle yrityksiä juuri heidän tilanteessaan sopivia työkaluja, asiantuntijapalveluita. Jos saadaan kokoon hyvin yhteensopiva ryhmä, bonuksena yritykset saa vielä uusia kollegoita ja sparrausta toisiltaan, uusia näkökulmia. Yritysryhmän jäsenet maksaa jokainen 25% asiantuntijapalveluistaan itse. Tuen osuus on siis 75%. Yritysryhmähankkeelle kannattaa hankkia joku ulkopuolinen koordinaattori, joka etsii sopivan ryhmän, hioo näiden yritysten tavoitteista hankekielelle sopivan hakemuksen, jotta saadaan rahoitus. Ryhmän koordinaattori myöskin etsii ja kilpailuttaa tarvittavat asiantuntijat, hoitaa ja ohjaa, että toiminta pyörii, ja myös sitten viime kädessä maksaa laskut ja hoitaa raportoinnit. Tässä kuulemme kuuden salolaisen elintarvikeyrityksen kokemuksia Yhdessä koriin yritysryhmähankkeesta. Teiltä hamppufarmilta lähtee eri kanavia pitkin terveellisiä kotimaisia hampputuotteita. Suomeen ja vientiinkin. Mikä tässä projektissa on sun mielestäsi onnistunut hyvin? Nämä projektit Yrityssalon kanssa on ollut tosi helppo ja mun mielestä tuo niin kuin lähtee siitä, että siinä on hyvä porukka ja tiivis tunnelma ja mietitään yhdessä tarpeita ja jokainen yritys ja yksittäisesti omia tarpeitaan. Mutta mun mielestä tämä niin kuin tuntuu välillä niin kuin muihin hankkeihin näin, että on niin kuin liian helppo. Tämä on vähän niin kuin tosi avaimet käteen hanke. Ja sitten meillä on niitä, mitä meidän tähän projektiin oli, niitä PSTR ja eksportti oli, käyttiin näihin ulkomaan kauppojen periaatteessa näihin, että saadaan tuotteita esille nostettua paremmin siellä. Niihin saatiin hyviä apuja sieltä. Meillä on digitaalista markkinointia, siellä haetaan ulkomaan kanaville, niin niihin saatiin näitä kokeneilta asiantuntijoita hyvin apuja. Joonas, teillä Perniössä tehdään perinteistä Antsun sinappia nyt ihan uudella drivilla, uudella sykkeellä. Millä odotuksilla teidän firma lähti mukaan Yhdessä koriin porukkaan? Lähdettiin avoimin mielin ja toivottiin saavamme ryhmän tuki ja sieltä uusia ideoita tähän hankkeeseen. No, lähdettiin myös mukaan sen takia, että haluttiin saada digitaalista some- ja Google-markkinointitietoa. Ne alkuevät nimenomaan siihen, että miten sitä pystyy lähteä luomaan faseja Instan puolelle. Sieltä tulee just tämä ajastettu markkinointi ja sitten, että mille alueelle sitä kannattaa levittää. Ja kaikki perustieto, miten edes sitä käytetään. Ryhmän tuki on ollut kyllä mahtava ja meillä on ollut tosi hyvä porukka. Arvostan kyllä kaikki, jotka on ollut tässä hankkeessa mukaan, että on hienosti sparraa toisiaan ja aina vaan löytyy uutta intoa ja uusia näkemyksiä. Kyllä se antaa itsellekin uusia ajatuksia koko ajan. No, sieltä tulee hyviä ideoita periaatteessa, mitä voi itse vielä jalostaa sit omaan yritykseen niin kuin tarkemmin kohdistettuna. Yhteinen alkuideariihi on mielestäni tärkeintä näissä projekteissa ollut. Simo, teillä Pirkkalassa on tehty pitkään työtä kotimaisen speltin tutuksi tekemiseksi meillä ja muualla, viennissäkin. Mitä uutta sinä koet löytäneesi tässä ryhmässä ja asiantuntijoiden ohjauksessa? Aika paljonkin uusia juttuja. Toki meillä on vähän aikaisempaakin kokemusta yritysryhmähankkeesta, mitkä ovat äärimmäisen hyviä, mutta tämä kuuluu siihen samaan sarjaan. Niin on ainakin ihan semmoisia konkreettisia esimerkkejä, niin Exportin kanssa, mikä oli myös yksi yhteistyökumppani tässä, niin heidän kanssa tehtiin vähän ulkomaan markkinatutkimusta ja sieltä saatiin hyvää dataa ja myöskin sitä kontaktointia, niin löytyisi ihan mielenkiintoisia asiakkaita, kenen kanssa sitten lähdettiin keskustelemaan. Mutta sitten myöskin mainittakoon tietysti Boxhuntti, kenen kanssa sitten ollaan saatu
edistettyä tätä jäljitettävyysjärjestelmää ja mitä kaikkea siinä nyt sitten kuuluukin, mutta sitten totta kai se paras anti on nämä muut yritysryhmähankkeissa osallistuneet yritykset, keiden kanssa on kiva työstää asioita eteenpäin ja jakaa niitä omia murheitani. Teillä Hunaja-aitassa halusitte suunnata ihan uusille urille laadukkaiden maustettujen elintarvikehunaja-tuotteiden lisäksi lähditte rakentamaan uutta spa-hunaja-tuoteperhettä. Millaista apua sait uusien tuotteiden konseptointiin? No me ollaan saatu ihan huippuapua niin pakkaussuunnittelussa, niin tämä mainostoimisto Halo on tehnyt ja todella hyvää työtä siinä ulkonäön suhteen. Ja sitten tämä ideana todella ollaan saatu tuotekehittelyyn tosi hyvää apua, että semmoisia ideoita tullut, mitä ei ole siitä tullut edes mieleenkään. Että ihan positiivisia juttuja. Karviaisten tilan voimapaputuotteet on tunnettuja jo valtakunnallisesti. Olet osallistunut myös muihin yritysryhmähankkeisiin aikaisemmin. Millaisia kasvun eväitä koet saaneesi Yhdessä koriin -porukassa? No, valtavaa semmoista yhteisöllistä tukea. Ihan asiakaskontakteja jaetaan. Meillä on erittäin intensiivinen WhatsApp-ryhmä. Ja meillä on erittäin hyvä tämmöistä niin kuin puoli ja toisin kaikkien kanssa niin kuin yhteistyötä siinä WhatsApp-ryhmässä jo. Ja tämä vaatii kyllä semmoista, niin kuin, että yritykset on niin kuin vähän samalla tasolla ja samanmielisiä ja tavoitteet on samanlaisia, eli kasvun on tärkeää. Yritysryhmää suosittelen kyllä kaikille yrityksille, ketkä on niin kuin avoimia omista ajatuksista ja ideoista ja uusista tuoteideoista kannattaa just niin kuin ihan keskustella ja niistä voi poikia jopa yhteisiä tuotteita ja niistä voi poikia jopa paljon jotain suurempaa. Eli semmoinen niin kuin avoimuus, mutta tietenkin ennakkoon hiukan täytyy tuntee ja tietää yritykset, että tämäkään ei ole nyt ensimmäinen yritysryhmähanke, ketkä kun meitä tässä on mukana, niin osa on just sillä lailla, että tuntee ja tietää jo ennestään. Kivisaaren piepojauhot on tunnettuja tarkasta laadusta ja gluteenittomuudesta. Sä olet ollut mukana yritysryhmässä kehittämässä tätä toiminnanohjausjärjestelmää. Millaista konkreettista hyötyä olet ohjelmiston perusteella saanut? No, niitä on oikeastaan aika montakin semmoista ihan hyvää. Kun mullekin tulee raaka-aineerät tavarantoimittajalta, koska mä en niin kuin viljele itse tätä raaka-ainetta. Ja sitten se pätkitään niin kuin moneen eri osaan, eli mä teen aina erään kerrallaan. Ja sitten tämä jäljitettävyys kulkee sitten siinä aina tuotantoketjun mukana, eli vaihe vaiheelta. Ja sitten siinä kohtaa, kun tavara lähtee kauppaan, niin ne on monta kertaa hyvin pienissä erissä. Ja sitten jos sattuu tulemaan jotain tämmöistä ongelmaa, niin silloin tiedetään, että toi laatikko on mennyt silloin tonne paikkaan ja toi on mennyt tonne paikkaan. Ja sitten pystytään niin kuin hyvinkin nopeasti niin kuin toteamaan, missä ne on, ja vetämään pois markkinoita, jos on pakko. Sä olet vähän eri roolissa. Olet kilpailutettuna palveluntuottajana tässä porukassa ja Boxhuntin isänä. Mitä tämä Yhdessä korin -ryhmä ja tämä projekti on sulle merkinneet? No, tämä on ollut semmoista tosi mukavaa yhteistä tekemistä. Tähän on onneksi valikoitunut hyvin tämmöisiä aktiivisia ja innovatiivisia elintarviketuottajia ja jalostajia. Eli on jotenkin tosi kiva semmoinen ryhmähenki, saadaan niin kuin paljon hyvää aikaiseksi. Ja totta kai sitten ihan niin kuin tommoselta tekniseltä puolelta, kun ollaan IT-toimija, niin meille viimeisimpänä esimerkiksi Kesko ja SOK, joiden kanssa me ollaan tehty liittymiä, järjestelmäliittymiä, niin päästy tällaisten isojen kanssa toimimaan, mikä on tosi kivaa, että tehdään kehitystyötä yhdessä ja sitten taas
kaikki se sitten on tuottajien eduksi, että saadaan lisää automaatiota tuonne järjestelmään ja vielä sujuvampaa arkea sitten kuin ennen. Mitä muita hyötyjä sä, Kari, oot löytänyt tässä ryhmässä toimimisen myötä? No joo, siellä on ollut se ryhmän tuki on ollut kauhean tärkeä. Ollaan yhdessä pohdittu montaakin asiaa, mitä varmaan ei olisi tullut yksin edes niin kuin ajateltu. Ja sitten ollaan saatu sitten niin ajatuksia veskulle päin, että tämmöistä ja tämmöistä niin kuin tarvittaisiin tähän taas niin kuin jatkokehittelyyn. Ja tämä on ainakin ollut yksi semmoinen ihan kiva. Jos olet kiinnostunut yritysryhmähankkeeseen lähtemisestä, ota yhteyttä Yrityssaloon. Me autamme alkuun.